keskusta on ollut mun, mun mielestä laajasti, että talouspolitiikka meillä ei pelaji. myöhemmin oli Sipilän aikaa myös eduskunnassa. Silloin Su Suomessa oli ylikummenneet rahoitusmarkkinat, pankkikriisi ja sitten tuli Venäjän romahdus. Kaksi tämmöistä globaalia kriisiä siihen yhtä aikaan. Se oli erittäin vaikea tilanne, että talous meni, oli jo silloin, ei kaikkea tiedettykään ehkä vaaleissa, mutta talous meni vaan alaspäin. ja, ja, ja jouduttiin sitten pankkeja pelastamaan ja ja, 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 tuo työttömyys nousi isoksi.